No niin, kello rupeaa olemaan 10, joten aloitellaan pikkuhiljaa. Tervetuloa mukaan. Meillä on webinaarin aikana käytössä Q&A, johon kysymyksiä voi esittää koko esityksen ajan. Vastaamme kysymyksiin sitten webinaarin loppupuolella. Ennen varsinaiseen aiheeseen menemistä esitellään vielä meidän puhujat. Ensimmäisenä puheenvuoron saa kyberturvakonsulttimme Markus Söderblom. Hän esittelee lyhyesti Virian ja sen jälkeen avaa siirtyvää puolustavasta ajatusmaailmasta offensiiviseen. Toisena puheenvuoron saa kyberturvan asiantuntijamme Olli Luotonen. Hän pureutuu pentestauksen aidon esimerkkitapauksen avulla. Ole hyvä, Markus, aloita vaan. Joo, kiitoksia vaan ja tervetuloa omastakin puolestani. Markus Söderblom on tosiaan minun nimi ja Virialla toimin meillä tällä hetkellä kyberturvakonsultin hattu päässä. Lyhyesti oma taustani on ollut noin 20 vuotta IT-alalla, josta viimeiset 10 vuotta tietoturvan parissa ja aiempia työnantajia olleet muun muassa NTT, KPMG, NSN ja olen ollut lisäksi yrittäjänä omassa mobiilitelekom-alan yrittäjässä ja kaikenlaisia kansainvälisiä toimeksiantoja lähinnä on ollut ja viihtynyt niin asiantuntija, esimiehen kuin johtajankin rooleissa. Ja Virialla nyt tosiaan konsulttina ja omaan työkuvani kuuluu lähinnä tietoturvan arviointeja, CSOC-käyttöönottoja, projektipäällikkönä pre-salesia ja vähän myös SIEM- ja logienhallintakonsultointia. Ja tosiaan tässä omassa presentaatiossani niin haluan tutustuttaa teidät tähän offensiivisen tietoturvaan, eli tavallaan tämmöisenä pehmeänä alkuna asiaan. Eli käytännössä, että mistä siinä on kysymys, offensiivisen tietoturvan menetelmiä, pikkasen viitekehyksiä, asiaan liittyviä termejä ja toimintatapoja. Ja totta kai, mitä offensiivisen tietoturvan palveluita Virialla on tarjolla, missä me voimme auttaa tämän asian saralla. Ja ihan ensi alkuun voisin kertoa muutaman sanan tästä Viriasta, meidän Viria-yhtiöstä. Niille henkilöille, keille ei ole tuttu, Viria on, väittäisin, että Suomen suurin kokonaisturvallisuuden toimittaja. Meillä on 21 paikkakuntaa ja noin 350 asiantuntijaa ympäri Suomea. Ollaan tällainen lokaali toimija, varsin mukavan kokoinen, ei liian iso, mutta taas ei kyllä pienikään, vaan juuri sellainen näppärän sopivan kokoinen. Pystytään luovimaan loistavasti monitoimittajaympäristössä ja voidaan ottaa haltuumme jokin tietty siilo, auttaa jossain tietyssä asiassa ja luovia sitten muiden toimijoiden kanssa tarvittaessa. Viime vuonna vuonna 2018 liikevaihto oli noin 60 miljoonaa ja kuulumme Viria-konserniin, Viria Oy-konserniin, jossa on sitten useita myös tätä Viria Security liiketoimintaa tukevia tytäryhtiöitä. Tietoturvaa ja fyysistä turvaa me täällä Viria Securityllä toimitamme. Ja käytännössä minkälaisia asioita, missä me voimme auttaa, niin meillä on, väittäisin, että tietoturvapalvelut erittäin laajasti katettuina sekä tällaisten jatkuvien palveluiden puolelta, että myös sitten konsultointi- kautta asiantuntijapalveluiden puolelta. Nämä meidän offensiiviset tietoturvapalvelut liittyvät nimenomaan asiantuntijapalveluihin. Meillä on tietoverkoista huikean pitkä kokemus, liki 30 vuotta. Sitten on tietoturvapalveluita hyvin laajasti jatkuvina palveluina ja myös sitten meillä on tätä fyysistä turvaa olennaisena osana. Yhdistämme nämä kaksi asiaa. Meillä on kameravalvontaa, kulunvalvontaa, lukkoratkaisuja, oviautomatiikkaa ja niin päin pois. Ja näistä IAM-ratkaisuista niin tytäryhtiömme SpellPointin kautta, konserniin kuuluvan SpellPoint-yhtiön kautta, niin toimitamme taas sitten niitä. Tietoverkkoja ja turvavalvontaa ja hallintaa hyvin olennaista osaa, missä voimme auttaa. Kyberturvallisuuskeskus eli CSOC-palvelut, ne ovat meidän core-osaamista myös. Ja luonnollisesti totta kai sitten offensiiviset palvelut, joista nyt puhumme. CERTeistä ollaan yleensä montaa mieltä, mutta minusta mainitsemisen arvoinen asia on siitä, että meidän offensiivisen tietoturvan pentestaajilla on muun muassa Offensive Securityn OSCP-sertifiointeja, joka on erittäin tämän alan tunnettuja ja arvokkaita ja haastavia sertejä suorittaa.
Sitten hieman tähän tarkemmin vielä, että mitä nämä meidän konsultointipalvelut ovat, niin me toteutamme aika laajalta skaalalta erilaisia asiantuntijakonsultointipalveluita. Meillä on tällaisia turvallisuusarviointeja, jotka käsittää sekä fyysistä että tietoturvan sektoreita tästä kokonaisvaltaisesta tulokulmasta. Ja sitten meillä on niin kuin puhtaasti tietoturvaan liittyvää arviointia sekä auditointia valmistavaa arviointia. Me emme ole akkreditoitu auditoija, vaan me voimme auttaa teitä valmistumaan auditointiin. Esimerkiksi käymällä jotain määrättyä viitekehystä läpi, vaikka ISO 27001 tai Pahtia tai Katagria. Sitten muita palveluita. Meillä on tällaista tiedon luokittelua ja arkkitehtuurisuunnittelua. Itse olen mukana muun muassa logiahallinnan ja SIEMin suunnittelussa. Jos teillä on ajankohtaista miettiä logienhallintaa tai SIEMin hankintaa, niin pystymme siinä tarjoamaan neutraaleja asiantuntijapalveluita ja valmistamaan teitä kilpailutukseen tarvittaessa. Tietosuojapalvelut on meillä hyvin vahvassa osaamislohkossa kanssa. Meillä on omia dedikoituja asiantuntijoita niihin sekä tällaiseen tietosuoja-arviointipuoleen että sitten myös ihan tällaisen tietosuoja vastaavaa palveluna. Eli meiltä voidaan osoittaa sitten tietosuoja vastaava henkilö toimimaan teidän riveissä sitten sopimuksen mukaisesti. Sitten on tietysti offensiiviset tietoturvapalvelut, joista kerron tänään vähän tarkemmin ja vastaamme myös nykyisen tarpeeseen koskien pilvipalveluiden tietoturvakatselmointia. Niihin olemme panostaneet erityisesti viime vuosina hyvin paljon ja seuraamme sen suhteen aikaamme. Sitten on tietysti nämä IA-palvelut, joista mainitsinkin, jossa sitten konsernin kuuluva tytäryhtiö SpellPoint voi toimia apuna. No nyt jos mennään itse tähän varsinaiseen päivän aiheeseen ja niin kuin mainitsin tuossa, niin mielelläni tutustutan teidät asiaan, eli mistä on kysymys. Ja tässä kalvossa näette tuolla tuon linnan taustalla, palaan siihen ihan tarkemmin vähän myöhemmin, mutta mistä käytännössä on offensiivisissa tietoturvapalveluissa kysymys tai puolustavista ja hyökkäävistä? Puolustavasta hyökkäävään, defensiivistä offensiivisiin, niin väittäisin, että offensiiviset tietoturvapalvelut, vaikka ne ovatkin saaneet vahvaa näkyvyyttä viime aikoina, niin ne eivät suinkaan ole mitään uusi asia, vaan jo 90-luvulla oli John Patrick-niminen kaveri IBM:llä, joka tavallaan tutustutti maailman tähän asiaan termioimalla tavallaan termin nimeltä eettinen hakkerointi. Ja lienee ollut kaveri myös mukana IBM:llä tuotteistamassa palveluja, joilla sitten voitiin laillisesti palkata asiantuntijoita hyökkäämään tietoverkkoja ja tietojärjestelmiä vastaan. Ja myös tällaisiin niin kuin fyysisiin hyökkäyksiin, ei pelkästään niin kuin tietoverkko- tai tietoteknisin tavoin, vaan myös ihan fyysisesti ja testaamaan, kuinka hyvin asiassa onnistuttiin. Minusta itsestäni näyttää vähän siltä, että viime vuonna tapahtumat tietotekniikassa, sanotaan näin viimeisen 10 vuoden aikana, mukaan lukee myös media ja viihde, niin on nostaneet tätä offensiivisia tietoturvapalveluita vahvemmin esille, ja nyt niistä puhutaan huomattavasti enemmän. Ja asiaan on tietysti vaikuttaneet myös erilaiset Linux-jakelupaketit, kuten Kali, ja siihen netistä löytyvät loppumattomat ohjeet, jotka on tehneet häkseröinnistä script-kideille helppoa, ja totta kai vielä viihdesarjat, kuten Mr. Robot, ja nykyisen Ylellä toimii hieno Team Wack. Ja sitten myös meillä on Suomessa pioneerina iso hatunnosto LähiTapiolalle heidän hackdaysta ja bugbounteista, jotka on tuoneet tavallaan niin kuin hakkeroinnin TV-ruutuihin ja lehtiin ja koko kansan eteen. Ja tavallaan niistä kautta tunnet tutuksi. Bugbounteissa on menestynyt myös monet eettiset hakkerit, jotka on voineet tienata huikeita summia. Veikkaisin, että jos nyt ala-asteikäiseltä kysyisi, että miksikään haluaa tulla isona, niin veikkaisin, että sinne poliisin, astronautin ja ehkä NHL-staran joukkoon niin on saattanut vilattaa myös joku joka toivoisi tulevan hakkeriksi. Mutta mitä se tarkoittaa se puolustavasta hyökkäävää? Jos ajatellaan näin, että tässä kuvassa tosiaan näette tämän linnan, ja sitä linnaa voitte ajatella tavallaan teidän verkkona, sisältää useita eri kerroksia, erilaisia tietoturvakontrolleja. Siellä teillä totta kai on käytössä ne muurit ja endpoint protectionit ja ehkä jopa CSOC on hankittuna palveluna.
Ja totta kai teillä on myös dedikoidut henkilökunta hoitamaan asioita ja suunnitellut prosessit paikallaan. Mutta kysymys, joka kannattaa tässä miettiä, on se, että teillä ovatko nämä tietoturvakontrollit riittäviä? Käytännössä onko niitä koskaan testattu? Onko koskaan testattu niitä kontrolleja päästä niistä läpi? Joka päivä mediassahan kuullaan yhä enemmän erilaisia tietomurtoasioita, jotka on paljastuneet. Tässä on ollut Suomessa muun muassa hankkija ollut viime aikoina pinnalla. Ja katsotaan seuraavaksi, että mitä se tarkoittaa näin niin kuin tilastollisesti nämä erilaiset tietomurrot. No, tässä on vähän statistiikkaa yhdestä erästä tutkimuksesta. Global Threat Monitoring Detection Response Survey pari vuoden takaa. Tämä koski muutamia satoja yhdysvaltalaisia yrityksiä ja tässä kyseisessä tutkimuksessa muun muassa kartoitettiin, että kuinka kauan kestää keskimäärin organisaatiossa epäiltyjen tapahtumien havaitseminen, validointi ja niihin reagointi. Ja jos katsoo tätä statistiikkaa tässä, niin näyttäisi siltä, että vei noin 0-4 tuntia 32% yrityksistä käytännössä havaita, validoida ja reagoida epäröityihin tai epäiltyihin hyökkäyksiin. No, se nyt on vielä ihan ok, mutta jos katsotte tuossa, niin näette, että 19% yrityksistä niin kertoi, että heiltä vei 1-7 päivää. Ja 8% yrityksistä vastasi, että enemmän kuin 14 päivää käytännössä havaita, validoida ja reagoida erilaisiin mahdollisiin epäiltyihin hyökkäyksiin. Traficomi on kertonut, että keskimäärin suomalaisilta yrityksiltä kestää noin puoli vuotta havaita erilainen mahdollinen tietomurto. Ja CrowdStrike kertoi tuossa 2018 raportissaan, globaalissa Threat Report-raportissaan, että käytännössä hyökkäjältä kestää keskimäärin 1 tunti 58 minuuttia hyppää yhdestä vaarannetusta compromised-laitteesta seuraavaan ja liikkuu ikään kuin lateraalisesti siellä verkossa. Siis tunti 58 minuuttia keskimäärin CrowdStrikein mukaan. Jos katsotaan vielä vähän tarkemmin vielä lisää, mitä sama raportti kertoo, että kuinka kauan kestää keskimäärin toipua hyökkäyksistä. Tässä kyseisessä tutkimuksessa niin selvisi, että 29 näistä yrityksistä, niin toipuminen kesti minuuteista tunteihin. No, se nyt on vielä kohtuullisen hyvä ja oikein hyvä. Mutta sitten jos katsotte tässä keskellä olevaa, niin näyttää siltä, että huikeat 36% yhtiöistä kertoi, että heillä kestoi toipua hyökkäyksestä 1 päivä-1 viikko, 1 päivästä 1 viikkoon. Ja siinä kannattaakin miettiä sitä, että miltä mahtaisi omaan liiketoimintaan, miltä mahtaisi omassa liiketoiminnassa tuntua hyökkäys, joka keskeyttäisi tuotannon tai aiheuttaisi mainehaittoja, keskeyttäisi tuotannon vaikkapa 1 päiväksi tai entäs useammaksi päiväksi. Mutta jos katsotaan, että mitä se tarkoittaa sitten näin niin kuin taloudellisilta kustannuksilta, niin tässä taas on sitten Ponemoni-instituutin pari vuoden takaa rapsa ja esimerkki onnistuneista hyökkäyksistä aiheuttamista kustannuksista pienille ja keskisuurille yrityksille vuonna 2018. Tässä on nyt, otin sitä raportista 3 esimerkkiä, pienet, keskikokoiset ja enterprise-koon yritykset. Jos katsoo näitä lukuja, niin me puhutaan käytännössä sadoista tuhansista euroista. Jopa pieniä yrityksiä koskien. Tässä pieni nimittäin henkilöstö 400 yritystä tämän raportin mukaan. Tässä oli muutama 100 yritys mukana, niin kokonaiskustannukset noin 300 000. Isommilla yrityksillä 20 000, henkilömääriltään niin yli 20 000 ja yli 1000 henkilömäärissä niin puhutaan jo miljoonista. No, jos mennään miettimään sitten sitä, että mitä varsinaisesti tarkoittaa offensiivinen turva, sitten, mistä on kysymys, ja miten se eroaa tavallaan näihin niin kuin perinteisiin menetelmiin verrattuna, niin voi ajatella näin, että
offensiivisella tietoturvapalveluilla voidaan vahvistaa niitä olemassa olevia valmius- ja havainnointikykyä perinteisillä menetelmillä. Eli puhutaan perinteisistä turvallisuusmenetelmistä, muureista ja on-premises ja tietysti erityisesti nykyään erityisesti endpoint protection ratkaisuista ja tavallaan voidaan niin kuin vahvistaa sitä valmius- ja havainnointikykyä. Ja joissain tapauksissa näin ollen jopa ehkäistä sitä kyberhyökkäystä edes tapahtumasta. Tässä vaiheessa joku voi miettiä, että no mitä siinä se on mahdollista. No käytännössä tämän tavallaan niin kuin fundamentaalisia arvoja tällaisissa offensiivisissa tietoturvapalveluissa on tämä proaktiivisuus. Proaktiivisuus on nimenomaan mahdollistaa sen, että esimerkiksi pentestauksella voidaan haavoittuvuudet löytää etukäteen, hyökkää niitä vasten ja paikkaa ne kuntoon. Tai sitten esimerkiksi tällaisella kalastelusimulaatiolla voidaan kouluttaa henkilöstö oppimaan tunnistamaan tällaisia kalasteluyrityksiä. Ja saatetaan tavallaan näillä keinoilla jo ehkäistä sen tilanteen niin kuin eskaloituminen niin pitkälle, että sellaisella perinteisellä reaktiivisella torjuntamenetelmillä ei niin kuin välttämättä niiden ei tarvitse edes aktivoitua. Siis tietysti nyt täytyy muistaa, että eihän offensiiviset tietoturvapalvelut tietenkään yksin pelasta maailmaa, vaan ne vaan täydentää jo niitä olemassa olevia torjuntakeinoja. Ne on siinä mukana tukemassa. Sitten on myös hyvä huomioida, että luonnollisesti niin kaikki tällaiset perustietoturvakontrollit pitää on oltava jo paikallaan, että siinä on jotain järkeä hyödyntää tällaisia offensiivisia tietoturvapalveluita. Koska tässä samalla voidaan myös mitata ja arvioida niiden omien tietoturvakontrollien arvoa ja niiden toimintavalmiutta ja kykyä. Se on myös tällainen arvo, jota offensiiviset tietoturvapalvelut tukevat. Käytännössä kannattaa kysyä itseltään, että luottaako nykyisiin tietoturvakontrolleihin vai pitäisikö niitä testata. Ja testaaminen on tosiaan tämä yksi keskeinen arvo. Mitä se offensiivinen tietoturva tarkemmin pitää sisällään sitten? Mielestäni tähän kalvoon on aika hyvin kerännyt erilaisia keypointteja, että mitä tarkoittaa offensiivinen tietoturva tai hyökkäävä tietoturva. Tällaista perinteistä tietoturvaa yleensä nimitetään defensiiviseksi tietoturvaksi, ja se tavallaan keskittyy tämmöisiin niin kuin reaktiivisiin toimenpiteisiin, niin kuin esimerkiksi patchataan erilaisia järjestelmiä, paikataan, päivitetään erilaisia sovelluksia ja löydetään ja korjataan erilaisia haavoittuvuuksia ja niin edespäin. Mutta taas sitten niin kuin offensiivisessa tietoturvassa keskeistä on, löydetään näitä haavoittuvuuksia, tutkitaan niitä, mutta sen lisäksi niin pyritään aktiivisesti hyökätä niitä vasten, hyödyntää niitä, käytännössä hyökkäämällä niitä vasten, totta kai sopimusten mukaisesti ja skooppiin kuuluen. Käytännössä siis tehdään niin kuin tavallaan toteutetaan niitä samoja asioita, joita todellinen hyökkääjä tekisi. Samoja menetelmiä kuin crackerit käyttäisi. Eli responsiivinen tavanomainen versus tämmöinen niin kuin ennakoiva, jota offensiivinen tietoturva on. Sitähän se on. Se on erittäin ennakoivaa. Tällaisia termejä kuin musta hattu versus valkohattu. Hattujakin puhutaan erilaisia, käytetään eri termistöjä, mutta musta hattu yleensä viittaa tällaisiin niin kuin pahantahtoisiin kriminaalikräkkereihin. Jos ollaan oikein tarkkoja, niin itse pyrin ainakin muistamaan sen, että kräkkeri on tavallaan se kuvaava termi koskien tällaisia pahantahtoisia hakkereita. Ja itse asiassa hakkeri kuvaa tällaisia niin kuin eettisiä kavereita, näitä hyvän tahtoisia tyyppejä, jotka sitten pyrkivät löytämään näitä haavoittuvuuksia ja ilmoittamaan niistä esimerkiksi asiakasyritykselle. Nämä on tämä vissi ero. Sitten on muitakin termistöjä, on harmaa hattu, joka toimii siinä välissä ja niin edespäin. Yleensäkin nämä tavallaan offensiiviset tietoturvapalvelut on harvoin niin kuin standardisoituja, vaan kun tehdään sopimus ja lähdetään auttamaan teitä, niin hyvin tarkalleen kustomoidaan se skooppi sen mukaan, että mitä toiveita on, minkälaisia asioita on halukkuutta ja tarvetta käydä läpi. Ja on erittäin keskeistä nimenomaan miettiä näiden asioiden juurella, kun näitä asioita miettii, että minkälaisia keskeisiä objektiiveja, minkälaisia niin kuin keskeisiä tarkoitusperiä on tarkoitus suorittaa, mitä on tarkoitus saavuttaa, mitä tavoitteita on, kun halutaan lähteä niin kuin simuloimaan tällaisia todellisia hyökkäyksiä tällaisella offensiivisella tietoturvalla.
Sitten on tietysti tällaisia frameworkkeja ja viitekehyksiä, niin kuin IT-alalla löytyy useita, niin myös offensiivista tietoturvasta. Eräs on tällainen OSSTTMM, joka on käytännössä metodologia, jolla voidaan sitten analysoida organisaation turvallisuutta 5 kategoriassa. Sieltä tämmöisen henkilöturvallisuuden ja social engineering, josta puhun tuossa vähän tarkemmin myöhemmin, ja tietoverkkojen testaamisen ja langattomat ja mobiililaitteet ja myös tämmöisen fyysisen turvallisuuden. Ja keskeisiä ja yleensä offensiiviseen tietoturvaan liittyviä palveluita ovat juurikin penetraatiotestaus, josta puhun tarkemmin vähän myöhemmin, täsmälleen teknisesti, tarkemmin tekninen, vahvemmin lähinnä. Ja sitten on tietojen kalastelu, jolla tavallaan liittyy enemmän henkilöstöön. Sitten on red-tiimaus, joka yhdistää sitten fyysisen ja teknisen. Ja näitä testaustapojakin löytyy niin kuin sovitun mukaisesti. Voidaan siihen skooppiin sopia. Puhutaan tällaisia termejä kuin black box tai zero knowledge. Voisi suomentaa niin kuin sokkotestaus, jossa sitten testaajilla, pentestaajilla tai hyökkäjillä niille kerrotaan joko erittäin vähän tai juuri laisinkaan tai mitään tietoa siitä kohteesta. Tai sitten on tämmöinen white box, tämmöinen full knowledge, avoin testaus, jossa taas sitten kerrotaan mahdollisimman paljon tai peräti kaikki siitä hyökkättävästä kohteesta ja targetista ja näin niin kuin tavallaan on se hyökkäys hyvin valmis. Jos miettii, niin tällainen black box, tällainen zero knowledge sokkotestaus, niin sehän vastaa erittäin parhaiten nimenomaan tämmöistä niin kuin todellista skenaariota. Ja taas tämmöinen white box taas kaikkein vähiten todellista skenaariota, todellista hyökkääjäskenaariota. Ja sitten voidaan myös sopia tällaisia osittaisia grey box partial knowledge, osittain avointa testausta, jossa sitten kerrotaan jotain määrättyjä asioita siitä hyökättävästä kohteesta. Siinä itse asiassa voidaan tavallaan ajatella myös näin, että se voi vastata esimerkiksi tämmöistä niin kuin insider-thretti, tällaista sisäistä uhkaskenaariota. Eli voidaan esimerkiksi sopia skooppi, jossa kerrotaan sen verran, kun voidaan olettaa jonkun henkilökunnan sisäisen työntekijän tietävän siitä kyseisestä kohteesta. Ja tavallaan sillä voidaan simuloida tällaista niin kuin skenaariota, jossa on insider-thretti, eli henkilökunta sisäinen henkilö, joka yrittää käyttää hyväkseen tai esimerkiksi valuttaa tietoa tai tehdä jotain muuta ikävää. Sitten tällaisia termejä kuin single blind tai double blind, jotka käytännössä määrittää sitten sen, että kuinka paljon kerrotaan niin kuin sekä kohdeympäristön puolustavalle organisaatiolle siitä tilanteesta, eli kuinka paljon kerrotaan, että tuleeko hyökkäys vai ei, tuleeko se milloin vai ei, minä ajankohtana, vai eikö kerrota mitään. Ja sama myös sinne hyökkäävälle, eli tässä tapauksessa meille, pentestaille, että kerrotaanko, että minkälaisia puolustuksen kontrolleja on siellä vastassa. Onko siellä C-sokkia vastassa ja mitä muureja siellä on vastassa tai minkälaisia kontrolleja. Tai sitten ei kerrota kummallekaan yhtään mitään. Että näillä voidaan niin kuin pelata ja miettiä, ja tässä voidaan myös niin kuin arvioituttaa ja mitata myös omien tietoturvakontrollien kyvykkyys, jos halutaan. Sitten on tämmöisiä tiimejä, puhutaan usein offensiivisesta tietoturvasta tiimeistä. Punainen tiimi kuvaa hyökkääjiä ja sininen taas sitten puolustajia, ja sitten on tämmöisiä vähemmän tunnettuja violettia ja valkoista, jotka liittyy sitten esimerkiksi kehitystyöhön, esimerkiksi sen jälkeen, kun on tarkoitus sitten parantaa tietoturvakontrolleja, niin sillekin on sitten annettu oma terminsä, oma tiiminsä sitä varten ja näin päin pois. Myös tällaisia asioita, keskeisiä asioita kuin verkon kartoitus, network enumeration, on tavallaan hyvin keskeisessä roolissa tässä offensiivisessa tietoturvassa, ja sieltä käytännössä tekniikoita, esimerkiksi social engineering, war driving, war dialing, banner grabbing, firewalking. Katsotaan noita termejä vähän tarkemmin tuossa vielä myöhemmin. Mutta keskeistä on tässä tosiaan se, että simuloidaan tällaisia todellisia hyökkäyksiä, ja ennen kaikkea näitä olisi hyvä suorittaa säännöllisesti. Näin pystytään kartalla eri kohteista ja niiden haavoittuvuuksista. No, tähän vielä lisäsin vähän tarkemmin näitä hyvin pitkälti perinteisiä termejä, mitkä liittyy offensiiviseen tietoturvaan, eli red team ja blue team. Ja näitä vilahtaa usein, kun offensiivisesta tietoturvasta puhutaan. Ja käytännössä punainen tiimi tässä asiayhteydessä tarkoittaa juurikin sitä hyökkäävää tietoturvaa, eli eettistä hakkerointia ja haavoittuvuuksien hyödyntämistä ja kalastelusimulaatiota ja erityisesti tuossa myöhemmässä esityksessä pentestausta.
Blue Team sitten taas kuvaa sitä puolustavaa osuutta ja sitä teidän nykyisiä tietoturvakontrolleja ja siihen liittyviä asioita, vauriohallintaa, poikkeamien hallintaa, myös tällaista proaktiivista toimintaa, uhkien metsästys, threat hunting, sehän on myös nostanut päätään viime vuosina, hyvin proaktiivinen menetelmä sekin, ja sitä voi myös puolustava osuus sitten suorittaa. Samoin myös haavoittuvuuskannaus, jota myös tarjoamme palveluina, niin on myös tämmöistä proaktiivista Blue Teamin toimintaa, jota voidaan myös harjoittaa etukäteen. Forensiikka taas on sitten tämmöistä niin kuin postaktiivista jälkijättöistä toimintaa sitten, johon voidaan ryhtyä esimerkiksi rikostutkinnassa tarvittaessa. Mutta ne ovat tavallaan tämmöisiä niin kuin asioita, jotka kuvaavat näitä punaisen tiimin ja sinisen tiimin liittyviä asioita. Sitten tähän seuraavaan kuvaan, niin tavallaan tuo vähän niin kuin avaavana mielessä, että miten nämä asiat liittyy, tämä simulointi ja todellisuus liittyy toinen toisiinsa, niin tässä vasemmalla näkyy ehkä joillekin tuttu Lockheed Martinin kuuluisa niin sanottu Cyber Intrusion Kill Chain, eli tällainen viitekehys tai malli vuodelta 2011, jossa Lockheed Martin noin 10 vuotta sitten ryhtyi kuvaamaan tämmöisiä erilaisia tyypillisiä vaiheita, mitä todellinen hyökkääjä voi usein käyttää pyrkiessä johonkin määrättyyn kohteeseen uhriverkossa. Tämä siis tässä kalvon vasemmalla puolella. Täällä on erilaisia kuvia kuin erilaisia vaiheita, joita todellinen hyökkääjä yleensä määrämuotoisesti käyttää. Tällaisia kuin tiedustelua, weaponization, aseistamista ja payloadin toimitusta ja haavoittuvuuden hyväksikäyttöä ja command and control koneen kanavan aukaisua ja lopulta tämmöistä etäkäyttöä. Tämä on tavallaan tämmöinen niin kuin putki, joka yleensä etenee juuri tämän muotoisesti. No sitten taas tässä oikealla puolella taas on sitten tämmöinen niin kuin CompTIAn määrittelemä tyypilliset pentestaajan vaiheet. Ja jos katsoo näitä, niin nämä sieltä on hyvin paljon samanlaisia vaiheita, samankaltaisia vaiheita. Eli pentestaajan toiminta käytännössä muistuttaa hyvin paljon todellisen crackerin toimintaa. Siellä on täsmälleen samantyyppisiä asioita. Ja näistä erityisen tärkeää on tämä ensimmäinen, tämä Define the Rules of Engagement, ROE, eli tämä skoopin määritys. Katsotaan sitä kohta vähän tarkemmin. No nyt tässä seuraavaksi esittelen vähän, että minkälaisissa asioissa me täällä Virjalla voimme teitä auttaa, minkälaisia offensiivisen tietoturvan palveluita me tarjoamme. No, tässä ensimmäisenä on listannut tämän kalastelusimulaation. Kalastelusimulaatiossa on käytännössä kysymys siitä, että tarjoamme tällaisia simuloituja kampanjoita, tietojenkalasteluvieštikampanjoita. Katsoin tuossa viimeksi Traficomin kyberturvallisuuskeskuksen kuluvan vuoden maaliskuun 2020 kybersäätäjä, jossa todettiin, että tietojen kalastelu on Suomessa erittäin yleistä. Tyypillisesti rikolliset kalastaa suomalaisilta Office 365-tuotteiden ja sähköpostien käyttäjätunnuksia ja salasanoja. Ja tässä samassa julkaisussa myös todettiin, että henkilökunnan koulutuksella on suuri merkitys. Useat eri tutkimuksen mukaan tietojen kalastelua juurikin opitaan tunnistamaan parhaiten koulutusten avulla. No, tässä on juuri kysymys tällaisessa niin kuin kalastelusimulaatiokampanjoissa. Eli käytännössä me voimme auttaa teitä toteuttamalla tällaisen kertaluontoisen tai toistuvan simulaation, jossa käytännössä voidaan tällaisella yksittäisellä tietojenkalastelusimulaatiolla joko mitata organisaation kyvykkyyttä, kohdata tällaisia kohdennettuja tietoturvakarvasteluyrityksiä, tai sitten tällaisella toistuvalla tietojenkalastelukampanjalla niin parantaa henkilökunnan kyvykkyyttä kohdata näitä tietojenkalasteluyrityksiä. Käytännössä niissä on kysymys siitä, että siis mietitään yhdessä teidän kanssa ja käyttäen tietysti meidän pitkä asiantuntijuutta avuksi ja tällaisia teknologisia ratkaisuja, joilla luomme tällaisia tietojenkalastelu sähköpostiviestejä, joita sitten lähetämme henkilökunnalle säännöllisin ajoin tai kertaluontoisena kampanjana. Ja ne tavallaan valmentavat hyvin tehokkaasti sitten henkilökuntaa tällaisen tietojenkalasteluyrityksen torjumiseen. Tuossa FireEye jo totesi 2018, että niin kuin monet meistä hyvin tietääkin, että hyvin tyypillinen hyökkäysvektori on nimenomaan loppukäyttäjien endpointit, siis loppukäyttäjän työkoneet. Se on se hyvin tyypillinen nykyään se vektori, jonka kautta hyökkäjä pääsee sisään. Ja on erittäin tärkeää näin ollen nimenomaan pyrkiä nostamaan sitä valmiuskykyä koskien
sitä henkilökuntaa. Se on ikävä sanoa, mutta se valitettava fakta on edelleen, että keskeisiä heikompia linkkejä on valitettavasti edelleen se henkilökunta ja henkilökunnan puutteellinen kompetenssi, osaaminen. No sitten jos katsotaan penetraatiotestausta sitten, no se on sellainen hyvin klassinen asia, joka liitetään offensiiviseen tietoturvaan. Ja penetraatiotestaus on tällaista niin kuin valkohattuhakkerointia ja muistuttaa, niin kuin todettiin, hyvin vahvasti oikean hakkerin toimintaa. Ja käytännössä siinä on niin kuin primäärinä tavoitteena on nimenomaan simuloida oikeata hyökkäystä ja pyrkiä kohteeseen sisään. Kohde voidaan määrittää tarkalleen. Se voi sieltää räätälöityjä tai kaupallisia ohjelmistoja ja palveluita tai kokonaisia aliverkkoja. Ja voidaan hyödyntää useita eri rajapintoja. Voidaan miettiä vaikkapa, onko se esimerkiksi joku SCADA tai ICS-verkko, onko se IoT-verkko, onko se joku pilviympäristö, onko se joku sulautettu ympäristö tarvittaessa. Kohde pitää ja voidaan määrittää hyvin tarkkaan. Tämä skooppi on erittäin tärkeää määritellä aikatauluineen ja nimenomaan nämä rules of engagement. Määritellään ja kustomoidaan ne tarvittaessa tarpeiden mukaan. Ja tavallaan tässä voisi määritellä, että missiona on löytää ja tunnistaa kohteiden heikkouksia ja käyttämällä niitä hyväkseen erilaisia crackeritekniikoilla. Sitten on erittäin tärkeää ja mitä niin kuin erottaa tavallaan tuohon haavoittuvuuskannaukseen, josta puhutaan vähän tarkemmin tuossa kohta olevassa esityksessä, on se, että voisi sanoa näin, että kun haavoittuvuuskannaus, joka on myös proaktiivista toimintaa, niin sen määrittelisi itse passiiviseksi toimenpiteeksi. Kun taas penetraatiotestaus on aktiivista. Haavoittuvuuskannaus jättää sen siihen, se kertoo raportin, mitä on löydetty, mutta penetraatiotestaus vie asteita pidemmälle ja pyrkii vielä hyödyntämään näitä haavoittuvuuksia, löydettyjä haavoittuvuuksia ja päästä sisälle. No, ylipäänsä penetraatiotestauksesta voisi sanoa näin, että keskimäärin voisi pitää sellaista peukkusääntöä, että yleensä ulkoinen toimija, jolla ei ole kerrottu kohteista juurikaan mitään, niin omaa tavallaan paremman valmiuskyvyn lähteä toteuttamaan tämmöistä penetraatiotoimeksiantoa kuin esimerkiksi sisältä organisaatiosta koottu tämmöinen sisäinen tiimi. Ja siihen vaikuttaa nimenomaan tämä objektiivisuus. Se on se valtti tässä. Ja luonnollisesti myös totta kai kompetenssi, joka yleensä on sitten eri tasoista tällaisella palveluntarjolla. Luin tuossa, että Forbes-magasiini kertoo, että viime vuonna niin 90% yhdysvaltalaista yrityksistä ei järjestä tällaista säännöllistä penetraatiotestausta säännöllisesti. 90% tosiaan yrityksistä ei suorita säännöllisestä penetraatiotestausta. Jos miettii tätä tarkemmin, niin globaalisti keskimäärin tämmöinen penetraatiotestaus toimenpidekampanja tai toimeksianto, niin se voi pyöriä siinä alle päälle 10 000 hujakoilla. No, se voi kuulostaa aika kovalta hinnalta, mutta jos muistatte niitä aiempia Ponemon-instituutin tutkimuksia ja statistiikkaa, niin keskimäärin tietomurroista palautuminen maksaa satoja tuhansia euroja. Ei ole enää niin kauhean suuri summa tuo muutama tonni heitetty penetraatiotestauksessa. Tosiaan erittäin tärkeää on muistaa se, että myös asiakkaan puolella sovitaan ja hyväksytetään tämä asia mieluiten ylimmällä johdolla, mieluiten kirjallisesti ja asiallisesti valtuutettuna. Nämä on näitä hyvin tärkeitä asioita ja hyvä on myös tiedostaa, että Virialle pyritään tietysti käyttämään aina ja käytämme tietysti laillisia ja eettisiä tapoja, kun näitä penetraatiotestauksia lähdemme sitten toimittamaan. No sitten viimeisenä kalvona, mitä tuossa vielä kerron, niin on palvelusta nimeltä Red Team. Ja tämä on oma puolestani viimeinen asia ja käytännössä mistä tässä on kysymys, niin tässä on ottaneet vähän vapauden tavallaan ikään kuin tuotteista palvelu nimellä Red Team ja siinä on kysymys siitä, että viedään tavallaan vähän asiaa pidemmälle. Eli samalla niin kuin logiikalla, samalla konseptilla lähdetään liikkeelle kuin penetraatiotestaus, mutta laajemmalla agendalla ja käsitetään niin kuin pidempi aikajakso hyvin usein. No, skooppi on yleensä ylipäänsä laajempi, eli ei nojata vaan niin kuin haavoittuvuuksien löytämiseen IT-järjestelmistä, vaan kohdistetaan myös tätä toimenpidettä, tätä harjoitusta myös työntekijöihin ja fyysisen turvallisuuden alueisiin. Voidaan laittaa vaikka joku snifferi
joko passiivista tai aktiivista fingerprinttausta varten johonkin liikennettä tutkimaan tai voidaan pyrkiä esimerkiksi salakuuteenmaannossa henkilöitä tai henkilökuntaa tai voidaan yrittää alkaa tutkia, että minkälaista yrityksen roskia on heitetty, paperiroskia, onko ne heitetty tietoturvallisesti, voidaanko sieltä löytää jotain. Nämä ovat tällaisia asioita, jotka sovitaan hyvin tarkasti. Jälleen kerran on erittäin tärkeää tämä sopimus ja skooppi, mitä sovitaan ja mitä kustomoidaan ja minkälaisia asioita. Mutta päämääräisesti niin nimenomaan samantapaisesti kuin penetraatiotestaus, mutta tuodaan tähän tämä uudet vektorit, nämä uudet ulottuvuudet mukaan. Eli tämä fyysinen ulottuvuus. Hyvä. Tässä oli oikeastaan oma osuuteni. Kiitoksia läsnäolosta ja toivon mukaan niin sain avattua näillä asioilla tarkemmin, että mistä on kysymys yleisesti ottaen offensiivisista tietoturvapalveluista ja miten me täällä Virjalla voimme teitä auttaa sitten valjastamaan mahdollisuudet koskien tietoturvapalveluita. Mutta tässä vaiheessa haluan kiittää omasta puolestani ja voisin antaa tässä virtuaalisesti mikin oikealle asiantuntijalle eli Olli Luotoselle, joka varsinaisesti sitten toteuttaa näitä palveluita. Ole hyvä, kiitos Olli. Kiitos Markus ja tervetuloa vielä allekirjoittaneenkin puolesta. Eli Olli Luotonen on nimi ja toimin tässä Virjalla kyberturvallisuuden asiantuntijana. Mulla on semmoinen reilu 15 vuotta ja alalta kokemusta tausta tuolla infrapuolella ja viimeiset 5 vuotta sitten toiminut tässä tietoturvan parissa ja siitä 3 vuotta nimenomaan näiden offensiivisten palveluiden parissa. Hyvä, tuossa tulikin jo Markuksella paljon hyvää asiaa ja jatketaan nyt siitä syventymistä tuohon pentestaukseen. Tuossa aika hyvin Markus jo määrittelikin, että mitä se pentestaus on ja mihin sitä voidaan tehdä, mutta mä ajattelin, että mä puhun vielä vähän tästä, että mikä on se automatisoidun testauksen ja pentestauksen ero. Eli tämmöiset tietoturvaskannerit, mitä alkaa jo nykypäivänä aika paljon olemaan yrityksissä, niin tämä on erittäin hyvä tapa tuoda tämmöinen tietyn tason compliance yrityksen tietoturvaan. Me pystytään näillä skannerituotteilla, oli ne sitten verkkotason tai ohjelmistotason skannereita, me pystytään niillä hakemaan tiettyjä haavoittuvuuksia. Se, mikä näissä kuitenkin on se ongelma, on se, että pääosin kaikki tuotteet perustuu jonkinlaisiin signature- tai pattern-pohjaisiin tunnistuksiin. Se tarkoittaa sitä, että ne mukautuu hieman heikommin, mikäli siellä kohdejärjestelmässä on ehkä tehty jotain muutoksia. Esimerkiksi joku koodin muuttojenimi on muutettu jossain vaiheessa kehitysprosessia. Ja hyvin harva näistä tuotteista pystyy oikeasti ketjuttamaan haavoittavuuksia. Sitten lisäksi, kun me käytetään automatisoituja työkaluja, me ollaan aina sen kulloisenkin tuotteen toiminnallisuuden kanssa naimisissa, ja se ei juurikaan muovaudu sen kohteen mukaisesti. Ja pentestauksessa taas sitten sen sijaan me pystytään luomaan ne metodit, työkalut, toimintatavat per kohde sen testausprosessin mukaan. Meillä ei ole mitään sitoumuksia mihinkään tuotteisiin. Käytetään avoimen lähdekoodin tuotteita, jotain kaupallisia tuotteita. Tarvittaessa vaikka voidaan koodata itse joku täsmätarkistustyökalu. Samoin se metodi ja lähestymiskulma siihen testaukseen, niin me pystytään aina lähteen siitä, mikä se kulloisellekin kohteelle on tärkein prioriteetti. Ehkä semmoinen hyvä analogia tässä pentestauksen ja tämmöisen turvaskannauksen välille olisi se, että automatisoitu testaus on 100 metriä leveä, mutta metrin syvä, kun taas pentestaus on metrin levyinen, mutta 100 metriä syvä. Ja nyt kun me testataan järjestelmiä, niin se hyökkäyspinta-ala on erittäin laaja. Esimerkiksi verkkopalveluissa meillä on tekniset haavoittuvuudet. Tällä tarkoitan siis kaikkia käytettyjen ohjelmistojen komponenttien suoria tunnettuja haavoittuvuuksia. Meillä on rajapintoja. Onko ne ehkä tarjolla autentikoimattomina? Meillä on teknologiastäkkejä, meillä on lähdekoodia. Siellä saattaa olla jotain mitä pystytään hyödyntämään. Meillä on erilaisia autentikaatiometodeja. Kaikki ne ei välttämättä tapahdu siinä kohdejärjestelmässä. Tämmöisiä on todella vaikea automaatiolla saada kiinni. Ja toinen, mikä näissä automaatioskannereissa versus pentestaus on aina semmoinen tärkeä juttu pitää mielessä, että jotta me saataisiin edes
semmoinen laaja peitto siihen kohteeseen, niin monesti se vaatii useamman työkalun tuomisen mukaan tähän kuvioon. Ja sehän tarkoittaa sitä, että myös kustannukset nousee. Pentestauksessa taas me ei tarvitse tuoda mitään työkaluja, mistä tulisi lisäkustannuksia, vaan ne kaupalliset työkalut, mitä siinä prosessissa käytetään, niin puhutaan tämmöisistä kertahankinnoista, mitkä on sitten niin kuin kuuluu siihen asiantuntijatyöhön. No miten tämä pentestaus sitten rakentuu? Ensimmäisenä on tämä määrittelyosuus. Määritellään tämä testattava pinta-ala. Tämä on just mistä Markus äsken puhui, erittäin hyvä pointti. Eli tässä kohdin me määritellään ne, mitä testataan ja mitkä on ne rajat. Ja tämä on sillä tavalla erittäin tärkeä kohta. Ja mä haluaisin painottaa tässä, että kun pentestausta suunnitellaan, niin liian tiukkojen rajojen asettaminen on vähän semmoinen kaksiteräinen miekka, että sillä voidaan totta kai, ja niin kuin usein asiakasyrityksessä ollaan huolissaan, että voiko se pentestaus nyt rikkoa jotain mun järjestelmässä. Mä ymmärrän, että tästä näkökulmasta halutaan kaventaa sitä skouppia. Kuitenkin itse relevanttien tulosten takia on erittäin tärkeää, että me pystytään tekemään se testaus mahdollisimman laajalla skopeella, koska sillä hyökkääjällähän ei sitä skopea ole, vaan halutaan testata järjestelmä siten, kuten mahdollinen hyökkääjäkin sen tekisi. Eli käytännössä silloin määritellään vain ne rajapinnat, mitä kautta sinne päästään. Se voi olla sitten julkisesta verkosta tarjolla olevat rajapinnat ja niistä mahdolliset jatkopääsyt. Ehkä me päästään siihen, jos meillä on vaikka verkkopalvelu testattavana, päästään sitä kautta siihen taustakantaan ja silloin se taustakannan pitäisi kuulua myös siihen skouppiin. Se, että jos me pysäytään siihen verkkopalvelimen tasolle, ei ehkä anna ihan sitä relevanttia tietoa kuitenkaan. No testaustavoista, Markus tuossa puhukin, niin on olemassa näitä erilaisia black box, white box. Mä en niitä nyt käy tässä enää enempää lävitte, vaan siirrytään tuohon tiedonkeräysvaiheeseen. Tämä on ehdottomasti tärkein pentestauksen vaihe omasta mielestä. Tämä on nimittäin se, milloin me tuodaan siihen pöydälle se setti niitä tietoja, minkä perusteella me sitten rakennetaan ne metodit ja työkalut valitaan. Käytännössä tässä mennään sitten siihen, että me aktiivisesti tarkistetaan erilaisilla skannerituotteilla kohteita. Se voi olla sitten ohjelmistotason, verkkotason, plättistason, kooditason työkaluja. Ehkä analysoidaan binäärejä, riippuen täysin kohteesta. Sitten me käytetään myös passiivista tiedustelua, eli tätä open source intelligencea. Ja se, minkä takia, vaikka pentestaus nyt näin käytännössä onkin tämmöinen kohdistettu hyökkäys, niin passiivinen tiedustelu on erittäin tärkeä tässä vaiheessa, koska meillä voi olla, että siinä kehitystyön yhteydessä ehkä kehittäjä on unohtanut jonkun GitHub-repositorin julkiseksi. Siellä saattaa olla ehkä vaikkapa API-avaimia, mitä me voidaan hyödyntää, tai käyttäjätietoja, tai jotain muuta tärkeää relevanttia informaatiota. Sitten me otetaan myös se käyttäjän näkökulma siihen. No, jos meillä on verkkopalvelu, pystyykö kukaan vaan rekisteröitymään, vai tarviiko siihen ehkä suomalaiset pankkitunnukset? Ja sitten kun näitä tietoja ollaan kerätty, me kasataan niistä paketti, jonka perusteella lähdetään sitten uhkamallinnukseen, mikä on tämä seuraava prosessin vaihe. Tässä tapauksessa uhkamallinnuksella tarkoitetaan sitä, että me luodaan näiden alkutietojen perusteella mahdollisia skenaarioita, mitä siellä järjestelmässä voisi olla. Tämä on vähän niin kuin se to-do-lista pentestajalle. Ja siinä otetaan huomioon, miten todennäköisiä ne on, ja se yleensä perustuu siihen, minkälaisia teknologioita me tunnistetaan siellä taustalla. Esimerkiksi vanhat PHP-applikaatiot on tosi monesti erittäin huonoja filtteröimään muuttujia tai muuta user inputtia. Ja sitten kun me ollaan saatu tämä skenaariolista siihen työpöydälle, me lähdetään ensin tunnistamaan ja sitten todentamaan haavoittuvuuksia. Ja se, mitä mä tässä tarkoitan tunnistuksen ja todennuksen erona, on se,
että tunnistus on sitä, kun me etsitään se tekninen todennus sille, että okei, pystyn esimerkiksi injektoimaan koodia tähän järjestelmään. Mutta todentaminen on sitä, että kun me injektoidaan sinne koodia, niin mitä me oikeasti pystytään ensinnäkin injektoimaan sinne, onko meillä kaikki sen kyseisen kielen tarvittavat funktiot esimerkiksi käytössä, tai onko ne taustatiedot, mitä me yritetään käpistellä, onko ne suojattu jollain muulla tavalla. Jos itse injektio on mahdollinen, mutta sillä ei pystytä saavuttamaan mitään, niin se on löydös, mutta se on huomattavasti alhaisemman prioriteetin löydös. Ja näissä on myös se, että kun näitä todennetaan, jos me löydetään kriittinen haavoittuvuus, niin me raportoidaan se kesken prosessin. Tässä on ihan vaan se takana, että silloin asiakasyritys pystyy käynnistämään mahdollisia jatkotoimia jo ennen kuin se itse pentestausprosessi on loppuun mennyt. Muussa tapauksessa raportointi, mikä sisältää ei ainoastaan semmoista teknistä 300 sivun raavattua, vaan myös semmoisen tiivistetyn liiketoimintajohdolle suunnatun raportin niistä haavoittuvuuksista, erityisesti miten ne vaikuttaa siihen liiketoimintaan. Sitten tähän raporttiin liitetään myös mitigaatioehdotukset. Ja käytännössä se tarkoittaa, että mitä siellä pitäisi korjata, jotta tätä kyseistä haavoittuvuutta ei pystytä enää hyödyntämään. Tai jos ajatellaan vaikka tämmöistä koodipohjaa, niin mitä se tarkoittaa koodin puolella, tai ehkä on joku muu mahdollisuus korjata se, kuten esimerkiksi versiopäivitys tai jonkun lisäkontrollin asentaminen. Ehkä me voidaan asentaa sinne päätelaitesuojasta tai jotain muuta vastaavaa, millä kyseinen hyökkäys pysähtyisi. Tämän jälkeen, kun ne mitigaatioehdotukset ja raportti on jätetty, me annetaan aikaa niiden implementointiin, ja sitten kun ne on implementoitu, me palataan vielä kerran asian ääreen ja tehdään tämmöinen jatkotarkistus. Käytännössä kaikki löydetyt haavoittuvuudet tarkistaa uudestaan ja varmistetaan, että ne asennetut kontrollit tai korjaukset oikeasti toimii. Tämä on siltäkin kantilta erittäin tärkeää, että varsinkin tuommoisissa kooditilauksissa, niin yleensä saman tilaustakuun piiriin saadaan sitten korjattua, mikäli nyt ei olekaan ne implementoidut korjaukset toimivia. Okei, nyt kun meillä on jonkunlainen näkemys siitä, mitä se pentestaus on, niin voidaan hypätä tähän päivän case studyin. Tämä on tosiaan nyt pala isompaa testauskokonaisuutta, mutta mä halusin nostaa tämän tähän sen takia, että tämä on erinomainen esimerkki siitä, miten monista lähtökohdista pentestaukseen voidaan päätyä. Se voi olla selkeästi security roadmapilla olevaa suunniteltua tekemistä, tai se voi olla täysin kulman takaa tuleva keissi, kuten esimerkiksi tämä. Ja tässä kyseisessä keississä yrityksen CISO muiden töiden ohessa törmäsi tämmöiseen varjoiteen pystyttämään legacy-järjestelmään. Järjestelmä oli tuotannossa, mutta sitten kun CISO alkoi selvittelemään, että kenelleköhän tämä kuuluu, niin selvisi, että eihän täällä ole omistajaa, eikä myöskään huoltosopimusta. No tässä vaiheessa nousi sitten jo vähän punainen lippu, että okei, nyt voisi olla tarve tarkastella tätä asiaa tarkemmin, varsinkin kun kyseessä oli verkkopalvelu, joka on täysin julkiseen verkkoon auki. Ja sitten saatiin sitten puhelu ja otettiin tämä työn alle nopealla aikataululla, ja lähtötietona tässä oli yksi DNS-osoite, eli käytännössä palveluosoite, ja scope oli sellainen, että haluttiin tarkastella sitä täysin julkisesta verkosta tehtävän hyökkäjän näkökulmasta. Eli ei minkäänlaisia rajoituksia sen suhteen, mitä siellä testataan tai miten pitkälle sitä asiaa voidaan kuljettaa. Ja me lähdettiin sitten sitä tiedonkeruuta tekemään kohteesta. Sieltä löytyi tarkistelun jälkeen 2 palvelua, SFTP ja HTTP-palvelut, Microsoftin alusta, jonka päällä Tomcat ja Java Servletit. Meillä oli muutama julkinen parametri siinä autentikoimattomalle käyttäjälle näkyvillä, joista osa oli tämmöisiä autentikaatiossa käyttäviä parametreja. Me ei pysty löytämään mitään passiivisen tiedostelun kautta konfiguraatioita, salasanoja, käyttäjätunnuksia.
Ja tämä tietenkään legacy-järjestelmässä ei tule yllätyksenä, koska niihin aikoihin, kun järjestelmä alun perin on kehitetty, niin luultavasti koodia ei ole vielä pidetty missään remote repositoryssa. SFTP-palvelussa se toteuttava tuote oli semmoinen, missä ei ollut teknisiä haavoittuvuuksia, ja sama oli näissä web-palvelmien komponenteissa. Eli tekniset haavoittuvuudet me pystyttiin ruksaamaan heti pois siitä. Tämä todettiin erilaisilla fingerprint-menetelmillä. Sitten autentikaatioihin sekä SFTP:hen että HTTP:hen pystyttiin ajattelemaan, että me voidaan totta kai arvata niihin tunnuksia, mutta me ei löydetty mitään tapaa varmistaa oikeita tunnuksia, jolloin meidän ei kannata lähteä mitään sokkona testaamaan käyttäjätunnussalasanapareja. Jotenka meille jäi injektiot sinne. Me otettiin kuitenkin mukaan sinne sitten, että mikäli ei pystytä todentamaan mitään injektioiden kautta, niin me testaamme myös ne autentikaatiohyökkäykset. Eli sotasuunnitelma näytti käytännössä tältä. 2 hyökkäysskenaariota, ja injektioiden puolella johtuen tuosta taustateknologioista SQL-injektiot ja cross-site scripting-injektiot, eli käytännössä JavaScriptin injektoiminen koodiin, on semmoisia, mitkä hyvin usein on näissä kyseisissä teknologioissa mahdollisuuksia, ja kun ottaen huomioon tämän kohteen iän. Sitten tästä itse testauksesta. Me lähdetään aina testaamaan niitä kriittisimpiä ja todennäköisimpiä ensin. Ihan sen takia, että jos meillä on vaikka varattu urakkaan 2 henkilötyöpäivää testaukseen, me halutaan, että ne on mieluummin niitä vähemmän prioriteetin testauksia, mitkä jää testaamatta tai seuraavalle vuodelle, kuin ne kriittisimmät. Sitten realistiset toimintametodit, niin kuin mä sanoin tuossa, niin me ei haluta testata miljoonaa salasanaa sinne, koska yksikään oikea hyökkäjä ei tee niin. Jalansijajärjestelmä on se ensisijainen tavoite. Oli se sitten koodin muokkaamisen muodossa, etäkäyttötunnuksena, webshelli, mitä ikinä. Ja kuten tuossa aikaisemmin puhuin, niin kriittisistä haavoittuvuuksista raportoidaan välittömästi. Ja noin 37 minuuttia testaukseen, niin sitten löydettiinkin tämmöinen injektiohaavoittuvuus sieltä. Ja mä ajattelin, että mä käyn tässä vähän nopeasti läpi, että mikä on SQL-injektio, että tätä meikäläisen ajatuksen juoksua helpompi seurata. Eli SQL-injektio itsessään on helppoita selittävässä sillä tavalla, että me lähetetään HTTP-kutsussa merkkejä, jolla me rikotaan se taustalla tehtävä kysely ja lisätään sinne ehkä jotain. Tässä kyseisessä esimerkiksi ylhäällä meillä on validi käyttäjätunnus ja validi salasana. Ja keskellä on tuo SQL-kysely, mikä tarkistaa, että löytyykö tämmöinen käyttäjätunnus ja sille tämmöinen salasana. Jos kyllä, meillä on onnistunut autentikointi. Alhaalla sen sijaan meillä on SQL-injektio, missä me katkaistaan SQL-lauseke ja lisätään siihen uusi ehto, admin tai 1 on 1, uusi lauseke ja 2 viivaa. No 2 viivaa tarkoittaa SQL:ssä se, että me kommentoidaan se loppukysely pois. Tällä tavalla tuo 1 on aina tosi ja me päästään autentikoimaan admin käyttäjänä. No miten näitä sitten lähdetään todentamaan järjestelmästä? Se on itse asiassa tavallaan erittäin simppeliä, mutta vaihtoehtojen määrän vuoksi vähän monimutkaisempi prosessi. Käytännössä me aletaan syöttämään vaan kaikkiin mahdollisiin syötteisiin erikoismerkkejä, millä me koetaan saada muokattua se taustakoodia. Tässä tapauksessa me kirjoitetaan user-kohtaan toi yksilös yläpilkku. Ja se mitä me halutaan nähdä siellä on tämä virheilmoitus, mutta tämä tulee SQL:stä. Se tarkoittaa, että nyt me ollaan jo saatu injektoitua koodia sinne asti. No, tästä itse asiassa on vielä todella pitkä matka siihen, että me pystytään oikeasti tekemään jotain käyttökelpoista siellä kannassa. Meillä on tuhansia vaihtoehtoja, minkälaisia kyselyitä on olemassa. Sitten meillä on vähintään tuhansia tapoja filtteröidä erilaisia merkkejä sekä web-palvelimessa että taustatietokannassa. Ja sen takia tämä manuaalinen testaus ei ole pidemmän päälle järkevää, vaan silloin siirrytään automatisoituun työkaluihin. Näitä löytyy käytännössä kaikille tämmöisille skenaareille löytyy avoimen lähdekoodin testaustyökaluja, jotka yleensä on erittäin hyvällä tasolla. Tietoturvayhteisö on siinä mielessä mahtava paikka, että kehittäjiä täsmätyökaluille löytyy.
Tässä on esitelty yksi näistä työkaluista, SQL Map, joka on oikeasti Python-skripti, johon on sisäänrakennettu tietokanta, mistä se sitten käy, tunnistaa taustalla olevan kannan ja mitkä siihen on todennäköisiä injektioita. Ja semmoinen pystytään sitten, kun ollaan todennettu, että missä parametrissa tämmöinen injektio on, me voidaan sitten laukaista semmoinen tunnistus sitä parametria kohtaan. No sitten takaisin tähän meidän case studyin. Me löydettiin sieltä tämmöinen stacked query-haavoittuvuus. Käytännössä tämä tarkoittaa, että hyödynnetään Microsoft SQL-serverin wait for delay-toimintoa, mikä on käytännössä vain sitä, että tietokanta nukkuu 5 sekuntia ennen vastaamista. Ja tällä tavalla me pystytään tekemään kyselyitä sinne perään, ja mikäli kanta nukkuu 5 sekuntia, me tiedetään, että meidän kysely olikin oikea. No, tällä tavalla me pystytään sitten nappaamaan sieltä oikeat merkit. Käytännössä se tarkoittaa tätä keskimmäistä kuvaa, että me pystytään lukemaan mitä vaan sieltä kannasta. Ja tässä meillä onkin sitten, että mitä tauluja sieltä tietokannasta löytyy. Ja niitähän löytyy. Suuri osa tässä on totta kai stilisoitu, ettei sieltä vuoda mitään infoa, mitä emme halua vuotavan, mutta yksi tämmöinen vakiotaulu tietokannassa web-applikaatioissa on users-taulu, joka on meille erittäin kiinnostava, joten lähdettiin sitä sitten käymään läpi. No, sieltähän sitten löytyi sekä käyttäjänimet että salasanat selkokielisenä. Ja tässä vaiheessa nostettiin lippu pystyyn, että okei, nyt on niin kriittinen haavoittuvuus, että otettiin luuri käteen ja soittiin asiakkaalle. No, asiakas oli sitten myös samaa mieltä kuin me, että tämä ei ole hyvä juttu. Ja sitten jäljitti alkuperäisen koodin tuottaja ja tilasi pikakorjauksen. Sitten me samalla sovittiin, että laajennetaan tätä autentikoidun hyökkäjän näkökulmaan tätä pentestausta. Pystytäänkö me ehkä yhdistelemään jotain haavoittuvuuksia. Ja sitten palattiin takaisin sorvi ääreen. No, sitä autentikoituneita käyttäjänä me löydettiin taas sieltä järjestelmän sisältä pari uutta parametria, missä tämä sama injektiohaavoittuvuus pystyttiin hyödyntämään. Tämä näyttää paljon isommalta sekamellaskalta, mutta tuolla lopussa näkyy tuo wait for delay taas ja sen jälkeen kommentoitu poistoi. Ja se, minkä takia tämä autentikoitu haavoittuvuus oli meidän mielestä myös kriittinen, oli se, että me löydettiin myös tämmöinen cross-site scripting haavoittuvuus, eli tästä palvelun etusivulta autentikoimattomana. Käytännössä se tarkoitti sitä, että käyttämällä sitä oikeaa palvelun linkkiä joku toinen olisi voinut lähettää tämmöisiä kalasteluviestejä, mikä taas nostaa sitä todennäköisesti, että joku menee siihen vipuun, koska se on oikeasti siellä oikeassa palvelussa se haitallinen koodi. Tämän jälkeen me palattiin sitten vähän pöydän ääreen asiakkaan kanssa ja mietittiin sitä, että miten tämä voitaisiin ratkaista. No, tämä taustapalvelu, missä nämä haavoittuvat parametrit oli, niin oli kaupallinen tuote, joten koodikorjaus olisi ollut erittäin kallista. Lisäksi tämä elinkaari tuotteessa ja palvelussa oli niin loppupuolella, että ei haluttu lähteä tekemään kovin korkeakustannuksisia korjauksia, vaan alettiin sitten miettimään muita vaihtoehtoja. Ja siinä me sitten esitettiin tämmöinen vaihtoehto, että kierrätetäänkin se HTTP-liikenne tämmöisen Web Application Firewall-mekanismin kautta. Käytännössä se DNS-osoite siirrettiin osoittamaan meidän turvalaitteistoon, joka suodatti siinä matkalla ne HTTP-kutsut, missä sitä haitallista materiaalia pystyisi esiintymään, jonka jälkeen se lähettää ne tuonne taustajärjestelmälle. Ja taustajärjestelmä taas pompauttaa kutsut takaisin. Eli liikenne vaan kiertää sitä kautta. Eli meillä on myös pidetty sitä tärkeänä, että me voidaan tarjota tämmöisiä vaihtoehtoisia ratkaisuja näihin ongelmiin, ettei meidän ei tarvitse aina mennä sille kalleimmalle mahdolliselle korjauspolulle. Yes, ja siinä olikin meikäläisen setti tälle päivään. Ja semmoista key takeaway tästä vielä, niin olisi ehkä se, että automatisoi se laajan rajapinnan testaus, mutta poimi sieltä ne kruununjalokivet, jotka sä pentestaat. Sitten se skope, elää testaa liian tiukalla skopeella, koska se tulos ei ole sulle luotettava. Ja sitten kun sulla on ne tulokset, niin vie ne sinne sekä operatiiviseen että
että strategiseen ajatteluun. Tämä on erittäin hyvä tapa saada lisää voita sinne Security Roadmapin päälle. Mutta joo, ei mitään. Toivottavasti tästä jäi jotain käteen ja kiitoksia vaan meikäläisen puolelta, niin ei muuta kuin takaisin sulle, Marianne. Hyvä, kiitos Olli. Käydään tuossa kysymys, joka on tullut näiden esitysten aikana, eli mikä on IAM? Kumpiko ottaa vastausvuoron? Haluaako Markus vai mäkin? Voin myös tuossa itsekin. Joo, ole hyvä vain. Ottaa tuohon kantaa, eli käytännössä niin näillä IAM-palveluilla niin tarkoitetaan tällaisia Identity Access Management ja IDM, eli tällaisia niin kuin, nyt määrittelisi tällaisia pääsyn hallintaan, suomeksi pääsyn hallintaan liittyviä palveluita. Eli meillä on siellä konserniin kuuluva yhtiö SpellPoint, joka pystyy tarjoamaan apua niissä. Eli tarkoitetaan tämmöisiä, esimerkiksi voidaan olla avuksi auttamassa luomassa tällaista keskitettyä, tällaista single point of niin kuin, kirjautumisjärjestelmää, tai ylipäänsä tällaisessa niin kuin pääsyn hallinnassa meillä on palveluita, joilla voidaan olla avuksi esimerkiksi, jos ajatellaan, että teillä on skenaario, että teillä on hyvin paljon erilaisia järjestelmiä, niin kuin tyypillisesti onkin tietenkin, ja tarvitaan esimerkiksi jokin keskitetty ratkaisu kontrolloimaan niitä identiteettejä eri järjestelmiin, niin tällaisella keskitetyllä IAM-ratkaisulla esimerkiksi niin voidaan olla avuksi siinä, eli silloin esimerkiksi jollain pääkäyttäjällä voi olla mahdollisuus keskitetysti joko luoda tai revokata, poistaa tällaisia identiteettejä. Eli tekee tavallaan niin kuin asiasta tehokkaampaa ja ennen kaikkea myös tietoturvallisempaa, että ei mitään niin kuin vanhoja, esimerkiksi vaikka AD-tunnuksia jää roikkumaan, kun esimerkiksi henkilö on poistunut, työntekijä on poistunut yrityksestä, niin se tarjoaa tämmöisiä niin kuin keskitettyjä pääsynhallintaratkaisuja. Siinä oli meidän kaikki kysymykset tällä kertaa. Ei muuta kuin pistetään pakettiin, eli kiitos osallistujille. Palautekysely ja webinaaritallenne lähetetään sähköpostitse vielä tämän päivän aikana. Ei muuta kuin ensi kertaan. Kiitos. Kiitoksia.